Ville Koho, maaottelutauolle Saipa suuntaa tästä. Minkälaiset ajatukset lauantai-illan ottelusta IFK vastassa ja päälle 4000 katsojalta? Aika hyvä ääni oli hallissa läpi ottelu. No joo, hieno päivä ja hieno peli ja hieno tapahtuma kaikkinensa. Juhlallisuudet siinä alkuun ja pelaajat hoiti oman työnsä tänään hienosti ja saatiin se mitä lähdettiin hakemaan, eli 3 pistettä. Mutta kaiken kaikkiaan hieno ilta ja vähän jopa tunteikaskin. Niin tosiaan 12 kausi sulla Saipan kapteenina, oli osa noita juhlallisuuksiakin tuossa luovuttamassa pelipaita ja näin poispäin, niin minkälainen hetki se oli kuitenkin kisapuistossa, hyvin porukka ja hyvä tunnelma sillä? No on ne aina sellaisia hetkiä, mitkä varmasti jää tuonne muistisyövereihin elämään. Niin suuri kunnioitus on itsellä seuraa kohtaan ja 70-vuotiskausi, niin kyllä se niinku tunteita herättää ja tänään oli yleisönkin puolesta niin ihan älyttömän hieno ilta ja hieno fiilis pelata ennen kaikkea. Niin varmasti näihin vuosiin mahtuu kaikenlaisia muistoja, mutta pystytkö sieltä tässä kohtaa lyhyellä varoitusajalla poimimaan jotain sellaista yhtä tiettyä vai onko siellä kenties yhtä monta useampaakin sellaista hyvää muistoa? No onhan siellä tietysti matkan varrella tullut on 7 pelin voitto Jypistä esimerkiksi on jäänyt tuonne muistisyövereihin ja sitten niin henkilökohtaisella tasolla, kun on 500-600-700 peliä tullut, niin ne on ollut ihan älyttömän hienoja tapahtumia ja siinä niin ekstraana niin jätkät on vielä vähän järjestänyt siihen kaikennäköistä mukavaa, niin ne on ehkä sellaisia, mitä päällimmäisenä tulee mieleen. Jos nyt tässä kohtaa vedetään vähän nippuun tätä Saipan alkukautta, niin minkälaiset ajatukset sulla joukkueesi alkukaudesta tähän mennessä? No, hyvä startti. Huomattavasti parempi startti saatiin kuin viime vuonna. Ja nyt viimeinen kuukausi on ollut vähän haastavaa, että ei ole pisteitä ihan samaan tahtiin tullut mitä alkukaudesta, mutta niin kuin kokonaiskuva kuitenkin, niin hyvällä tiellä ollaan. Ja nyt on kiva lähteä vähän huilimaan ja sitten ruvetaan taas loppuviikosta rakentamaan tulevaa. Vielä yksi kysymys. Mitä teet maaottelutauolla? No perhe kanssa. Tässä on nyt ollut pari viikkoa, kuusi peliä, niin kotona on tullut oltu aika vähän, että kyllä se perheen parissa menee ja leikkiä ja letun syöntiä.